lihaskuntoa. Monetkin kärsii rasitusvammoista harjoitellessaan tai sitten tulee siinä varsinaisen juoksusuorituksen aikana. Ja useimmat niistä ongelmista johtuu siitä, että se tekniikka pettää. Se mitä silloin käy, on se, että keho väsyy sen suorituksen aikana, ei ole lihaskuntoa pitää sitä tekniikkaa yllä, jolloin syntyy näitä rasitusvammoja. Sen takia juoksijan on tärkeää pitää huolta siitä omasta lihaskunnosta. Sitten seuraavalla kerralla mietitään vähän nopeusharjoittelua.